Tervetuloa tekemään Tison jumppaa. Kevyt alku. 18. Vähän differenttejä. Ei viitti jo alas asti laittaa, kun olkapää vielä vähän kuntoutuksessa. Meidän vielä ihan alhaalta asti sillä liike. Hyvä vähän läppänä tehdä erilaisia liikkeitä. Vähän isometrisiä pitoja. Toinen käsi tekee konsentrista. Sitten vähän juotoa. Nyt on ihan vettä. 2-3 grammaa kreatiinia. EA Essentials. Eli välttämättömät aminohapot. Ehkä 2-3 grammaa niitäkin. Pikkusen sellaista. Kollageeni. Proteiinijauhoa. Ei oo kovin paljon. Saa vähän ananaksen makua siihen. Ananas ja hyppisen. Helppo juttu. Voisiko sitä ehkä ruokalusikkaa? Eli varmaan 5 grammaa, 5-6. Sitten tässä välissä aina voi vähän, varsinkin tämän olkapään kanssa, niin on aika pitkään nyt, 4-5 kuukautta jumppailtu. Eli se on tämä käsi vähän noita kapselin lihaste isometristä tukivoimaa. Toisella käden voi aina vähän tamessi, ettei ei tarvitse aina niin isolaatiolla tehdä. Voi ottaa bilateraalista jumppaa molemmille. Sitten vähän sama juttu, että tukevia lihaksia lavasta, loitonnosta, isoa selkälihasta, lierien lihasta eli terestä, latsia. Yritän tosiaan tuonne lavalle saada lähennystä myös aikaa. Rotaatio, ulkorotaatio. Sitten on projektina ollut myös venytykseen staattista eli isometristä pitoa. Yritän tonne sahalihakselle, tonne kainalokylki, funktioita löytyy aika paljon ja siinä on tosi vaikea löytää mitään edistäviä. On kysytty muiltakin ammattilaisilta, että mikä olisi hyvä. Tärkeintä olisi saada vähän tukivoimaa tuonne olkaniveleen jokaisesta liikesuunnasta. Eli nyt otetaan tuommoinen loiton nosta vielä tuonne pitkään, niin saadaan tuonne takakapselin lihaksille, jos sinne tereksille. Latsin kiinnityksille sun muuta, niin tukivoimaa. Se on vähän erilaista toi kuminauhaliike ja toki vastalihaksia tähän
rinnalle, niin pystyy tekemään aika kivasti rinnakkain. Sitten laitetaan 22. Katsotaan lähteekö tänään ja ei nyt ihan personal bestejä. 15 vuotta sitten tuli 3/7 vedettyä, joka on oma henkilökohtainen ennätys kaseja vaakapenkissä. Mutta nyt ei oo, mitä mä sanoisin, 3/2 taisin vetää parisen vuotta sitten. Tää on ollut aina väihettämässä vaiheessa. Yleensä kun on ollut olkapäästä tullut joku ongelmainen. Tullut sit aina jumpattua se pieni kausi siitä käsikuntoon ja sitten on taas vähän käynyt mailla kautta pallopelejä pelaamassa. Ja sit kun taas alkaa tulee vammoja tai rasitusongelmia, kiputiloja, niin sit aletaan taas jumppailemaan. Mutta katsotaan nyt olisi tosiaan aika semmonen hyvä motivaatio ollut päällä jo vähän aikaa. Totta kai olkapään takia ei ole vieläkään tosiaan 100 pinnanen, 170, 85, 87 pinnanen. Se on tässä rintalihaksissa toi eteen työntö, niin se ottaa aika kuulemma se on ammattilaisen Tauren mukaan, joka on mun oma osteopaatti, kenellä käyn niin hänen mukaansa, niin se, joka kipuilee ekana, eli toi punnerusasento, niin ei oikeastaan pysty punnertamaan vielä ihan kauhean puhtaasti. Mut joo, mennään tällä 22. Tää pitäis mennä vielä aika kivuttomasti myös ton olkapäähän. Tollanen ja näitä voi vaihdella, ei se tässä vaiheessa ei ole niin justiinsa ihan hyvä ärsykettä tonne rintalihaksille. Vielä putoaa tonne. Yes, okei. Alkaa lähteä vähenee tonne 30. Niin pitää aina vähenee vähän sit noin mitä pystyy, mutta tämmöisellä pyramidilla tulee tehtyä kyllä näitä liikkeitä aika paljon. Jotkut varmasti ja itekin sanon, että riippuu ihan täsmälleen siitä mihin tähtää, että mitä sä haluat. Mä en tee pelkästään tuohon lihaskasvuun kuitenkaan tähtää, vaikka se ehkä se lopullinen päämäärä sitten ehkä jossain vaiheessa, kun on kaikki paikat kunnossa ja lopettanut tuon feikkiurheilijan termimisen, niin sitten voidaan katsoa, että tähtäisikö sitten pelkästään siihen liian pieniin paitoihin. Mutta nyt tosiaan tykkään ärsyttää aika lailla monella tapaa. Eksentrisilläkin vedän sit tos vielä lopussa vähän. Toki tuo kuminauha, mutta tää on aika helppo millä pystyy. Tosi pieni tila niin kuin näette. Työhuone. Multivarietta. Penkki johon saa pystyy tai paakaa tai alaspäin. Sitten mulla on nämä käsipainot. Voitte tsiikata tosta. Fitnorki taitaa olla jo 5-6 vuotta vanhat. 40 saakka aika hyvin näillä pärjäillyt nyt. Et ainoa mikä on sit lopulta niin toi yläselän veto
tavallaan soutuliike. Ja sitten toi rintalihas, joka voi sitten, niin jos tosiaan sinne jaksaa, niin voi sit loppua kesken paino, mutta kyllä täällä 40 pitäisi pystyä. Tuossa on aika lailla vitonen pieni ja pikku klikillä saat sieltä niinku 1,5 kilon välein sit painoa 1,5–2 kiloa välein, miten itse halutaan. Täällä on aika kiva vetää noita pyramidijettejä. Sitten mulla on vielä toinen tällainen olkapään. Nämä on nyt näin kuntoutusaktiivisuus, tietty hermojen aktivointia, vähän opettamista, että toimivat jokaisessa kulmassa. Eli silloin myös nopeissa liikkeissä tulee olkapään tukilihaksille. Vähän sä opetat hermon lihas aktivaatioa eri kulmissa. Eli nyt kun mä päästän tosta käsipainosta irti, niin mä joudun tosi nopeasti tuolta lavan lihaksilla, olkapään lihaksilla, niin nappaamaan kiinni sen, ja silloin se lihaksisto, varsinkin tukilihaksisto, niin oppii aika kivasti pysymään mukana. Eli meikäläisellä on ollut itse diagnosoitu vamma niin viime syyskuussa. Tuli tai supraspinatus eli ylempi lapalihas kiinnitys täällä nivelkapselissa ja lisäksi hauiksen pitkän pääjänteen tuo kiinnitys kautta nivelkapselin osa niin repes ihan huolella, ja niitä on nyt tässä näin huppannut sitten aika paljon. Ja samalla pystyy, kun olkapää menee eteenpäin ja kipotilat vähän hälvenee, niin pystyy ottaa tietysti vähän painoa mukaan, mikä ei haittaa. Aika paljon motivoivaa vaikuttajan saa yhdistettyä tai kuntoutuksia tämmöiseen jumppuun. Okei. Sitten 2 seiskat. Katsotaan, tässä ei varmaan enää liikaa pysty juttelemaan. Katsotaan, mä tähtäilen siihen johonkin. Mä teen ehkä jotain 5 sormitoistoa. Katsotaan, pystyisi vielä 5 isometristä pitoa. Ja sitten noita tosta hyperilähennyksestä niin olkapäätä, niin se tulee sitten tuonne sisäänpäin rintalihakseen vielä. Tai sisäosaan niin rintalihasta ennen kuin jengi alkaa huutelee. Okay. Nyt ei viitti enää tosi alas vetää, kun tosiaan mitä alemmas menee, tulee paino, niin nyt alkaa niinku löytyy kipua sit vähän jo tuolta olkapäästä. Otan noin isometrille. Joo, nyt alkaa tuttua aika puhalta. Oi! Tuli jo semmonen 2/10. Oletetusti tuolla jossain kapselirakenteessa. Laboratoriumitestit oli positiivisia aktiivisesti, mutta ei passiivisesti, niin kyllä se aika lailla se nivelkapseli siellä, varsinkin takaosa, on tullut huomattua, että se on aika jämäkkäinen. Sitten on tämmönen, jota mä en välttämättä voi itse lähteä ihan suosittelemaan, mutta huomannut, että se jeesaa itseä aika paljon. Eli ihan jumppakeppi. Jotkut harjoitus varmaan liikeriotoharjoittelua, en minä. Ei jaksa. Niin mä heitän sen keppinojaa tonne seinään vasten. Ja
Kyllä mä kohdistan sen tonne takanivelkapseliin NS-trigger-pisteille. Eli tämmösiä kipupisteisiin, mistä nyt aina puhutaan, että kukaan ei tiedä mitä ne on, mutta jostain syystä ne on aina samassa kohdassa. Ja yleensä ne tehtävä on tukea väsynyttä tai mahdollisesti vammautunutta niveltä kautta lihasta tai ainakin rajoittaa se liikeratoja tonne niveleen, minkä yli tai nivelkapseliin kulkee. Meikäläisellä se on nyt ollut aika paljon tuolla Tereksen ja Latsiin ja mitä kaikkea sä nyt sitten haluatkaan sinne laitella. Olkapään lihakset ja seiratussahalihas. Mut joo, mä laitan ne triggerit tänne availen silleen vähän, ei mitään niinku älytöntä, mutta tää tekee kyllä tosi kipeätä, että on itse tottunut tohon tämmöiseen suoraan kipuun, mutta kaikki jotka on käynyt hieronnassa, niin tietää kyllä mistä puhutaan. Säteilee aika kivasti tonne koko olkapäähän ja käsivarttia mulla tonne hauikseen ja ehkä brökkyreili olisi kyynärpään seutu. Oi kun tekee hyvää. Näitä on äärimmäisen vaikea mitenkään tosiaan eristää näitä liikkeitä, sen takia noin kuminalle liikkeet ja noilla pienillä käsipainoilla näitä kaikennäköisiä aktivaatioliikkeitä, mutta se on hito vaikea eristää tosiaan tänne, eikä se tiedä, että mikä se näistä massan niin jänteistä tai nivelkapselista nyt sitten oikeasti on se ongelma aiheuttaja. Oletettavasti se on arppikudosta tullut repäämisen takia ja sen takia liikerata on rajoittunut ja se vetää vähän aina kun nostaa kättä pystyyn tai yrittää saada voimaa tuolta lavan lihaksistosta, niin ei oikein koko ketju toimi kunnolla, sen oikein huomaa tekemisessä ja varsinkin jos jotain mailapelejä niin itse pelaajaa niin rajoittaa aika pahasti. Joo. Eli jos käydään läpi, että mikä mulla oli nyt vammamekanismin jälkeen ongelma, mitä löytyi, niin oli se, että sisäkierto, olkanivel, niin jäi tohon. Mitä sä nyt sit sanoisit, että jos toi on vaikka 180 astetta, niin se on tossa niinku 100 asteen tienoilla. Tää on aika tyypillistä monelle ja voi olla aika monenlaista vammaa. Usein siellä on se takanivelkapseli sit aika jäykkänä tai ainakin lihaksisto ja jänteet siihen. Mutta tosiaan nyt kun esimerkiksi triggereitä availlut siellä ja totta kai näitä kaikkia liikkeitä, mitä nyt onkaan eri kulmissa ja lavan tai olkanivelen loitontelua ja lapojen retraktio-loitontelua liikkumista ja voimaa, niin sen ansiosta niin se tulee tonne 180 nyt. Erittäin hyvä liikerata, jos haluat liikerata lisätä ja yrität saada sinne olkaniveleen vähän niin aktivaatiota ja voimaa, niin laitat tonne lantioon käsiin ja alat tuomaan kättä sitten niin suoraan sit lantion läpi, selän läpi niin eteenpäin. Kyynärpää pysyy paikallaan, voima tulee silloin tuolta olkanivelen lihaksistosta. Yes. Ja huomaat sitten, että lampakin alkaa rotatoimaan siinä mukana. Mutta tosiaan nyt ei ole ihan 100% ne vieläkään, että kyynät on jumpattu. Ja nyt kun tossa tietysti käy pelailemaan padelia ja tennistäkin välillä, niin kyllä sen huomaa, että joka kerta. Eilen esimerkiksi tennistä vähän ja tänään padelia ennen, niin vaikka nyt ei mitenkään kovaa harjoittuisikaan, niin kyllä se tonne pikkusen syö kuitenkin kapselin voimantuottoa tai kinesteettisen voimaketjun tuottoa, niin kyllä joutuu vähän availemaan. Tätä nyt en voi välttämättä suositella hirveästi tässä normaalisti jumpan keskellä, mutta itse olen huomannut, että saan sitä ketjua vähän auki
niin saa sitä voimaa sitten tuotettua myös. Ja se voima on tietysti nyt sitten myös turvallisuutta tässä kaiken mukana. Et kun mulla ei mitään safety baria ei ole, niin suojellaan ainakin lattiaa. Pidetään sydämestä, että kokeiltiin vähän, että miten toi pysyy toi maali millä vedettiin vähän niinku tonne puulle niin tuohon kipsiseinä, niin ei ole vielä ihan lähtenyt kokonaan tossa se maalipönekki seisoo jossain vaiheessa. Okei. Lähdetäänkö kokeilemaan 3-2. Tuossa olisi 2-9 vielä. Mutta tässä on nyt vähän se, että kun tekee näin monta eri elementtiä ja liikettä, niin kyllä se pikkuhiljaa alkaa syömään palautumista. Ja nyt jos mä vedäisin 2-9 vielä tähän väliin, niin silloin alkaisi ehkä noin fosfokreatiinit pikkuhiljaa vähenemään se palautuminen niin maksimaaliseen voimantuottoon niin huononisi, niin mennään suoraan 3-2. Nyt mä en ole tosiaan näin pari vuoteen vetänyt rintalihasta, niin katsotaan miten lähtee. Nyt tuskin mä lähden tähtäämään ihan vaan johonkin 6-8 nyt ensin. Vähän nappas tuo olkapää kiinni, niin mennään se edellä tossa, että ei lähdetä kiusaamaan yhtään. Kipu on se indikaattori. Ihan hyvältä tuntuu, että olisi se 8 mennyt starttis, mutta nyt ei ole pakko. Sitten otetaan 25 tiputussarja. Kyllä se vähän syö, kun tietää, että jos pikkusen potkua olisi vielä jäljellä, mutta kipu tulee eteen. Joo, ottakaa sisäkierto. Tekee pahaa, jos haluais kääntää otetta tuohon kunnon sisäkiertoon, niin tekee vähän pahaa. Huomaa, että kun vähän väsyy toi olkapää, niin se kipukokemus niin vähän voimistuu, mutta ei tosiaan niin kipu on semmoista kuin 2/10. Kisatilanteessa tai jos olisi joku veto, niin totta kai sitä hyppitään niin. Kolmella tosta vielä viimeinen. Aika kiva. Sitten vedetään vielä yksi pari vielä sen. Täältä käsipainolla. Oikein hidas tommonen. Vähän eksentrinen. Isometristä. Ja sitten konsentrinen. Nopeete. Räjähtävillä lihasta. Aktivointi.
Joo, tosiaan. Kipukokemus on semmoista 2/10 maksimissaan siinä vaiheessa, mä yleensä itse laitan stopin. Se tuntemus on niinku, se on niinku hito jäykkä se olkapää. Se huomaa, että ei saa puskettua tuolta selästä juurikaan voimaa. Toki mä vedän niinku tosi suoraan selällä, kun mulla on kyfossi selässä. Eli no, niin kuin näette, ne olkapäät on pikkusen edessä linjaa ja selkä tulee sieltä kaarelle. Eli niin kuin yläselkä tulee tuolta ulospäin kaarelle, niin kyfottinen selkä. Niin siinä muutenkaan en yritä sieltä selästä niin saada sillä asennolla juurikaan, että kyllä haen aktivaation nimenomaan tuolta ihan puhtaasti olkapäästä, olkanivelistä. Ja sitten yritän tukea parhaani mukaan vaan siinä liikkeessä, mistä rintalihaksesta totta kai eteenpäin pusku, mutta väkisinkin tulee niinku aktivoituu toi olkanivelen tukiosasto. Joo, tommonen. Eli mä aloitin ihan ysillä 2 kertaa kuminauhoilla noita eri liikkeitä. Siitä ei tullut kuvattua, mutta tässä on niinku eli isometristä ja konsentrista voimaa, sitten tonne päästään tonne range of motioniin, siis liikejataa, ja etsii sieltä tukivoimaa. Hyvä. Sama juttu voi tehdä ihan sivuttain. Tää tulee sinne teriksen alueelle, joka on aika kelpo. Tää tuntuu voimakkaasti just siellä lähellä nivelkapseliin lavan yläreunassa yläsivu. Ja sit voi heitellä vähän vielä sisäkiertoa. Se on liian vahva toi. Ai nyt alkaa olla liian kipeä. Sit voi vähän eksentristä. Yes. Hyvä duuni. Nää nyt on aika lailla tämmösiä, että kaikki liike on toki hyvää. Voit ite päättää. Tää on sama vähän testailua ainakin alkuun, että mikä siellä, jos on jotain olkapääkipua, niin mikä siellä on se ongelma aiheuttaja. Et millä liikkeellä saat sen ongelman tuntumaan. Sillähän se testataan sit myös tuolla klinikalla. Ja voit kokeilla näitä triggereitä aika kivasti täällä. Mut sit yleensä se, mikä provosoi sitä, no en tiedä yleensä, mutta se mistä liikkeestä sä löydät se kivuprovokaation, se tutun ongelman, niin usein sillä liikkeellä kannattaa sitä voimaa sieltä tehdä, tai sitten se on vastalihas. Toki voi olla sitten myös jänteessä ongelmaa, niin kuin muutakin ongelmaa, että sitä ei pysty tietämään. Riippuu vähän missä se kipu on, millainen kipu on, missä se tulee, toistuuko se, onko se lepokipu, jos nukkuu olkapään päällä. Niin mulla ei enää, oli pitkään 3-4 kuukautta, nukkuu se oikein olkapään päällä, niin se provosoi kipua sitten. Ja se kipu on aika semmonen, niitä on aina vaikea sanottaa ja kaikki sanoo vähän eri tavalla. Vähän eri lailla kuvailee, sanottaa niitä kiputuntemuksia, niin mulla se on semmonen tietty sähköisyys, vähän semmoinen liikehäiriö, sille se ei tunnu ihan niinku, sä et pysty kunnolla aktivoimaan sitä, niinku se fokus on huono. Niinku huomaat, ei osaa meikäläinenkään sanottaa sitä niin kovin hyvin. Mutta semmoinen aika kokonaisvaltainen tietty voimattomuus yleensä läsnä. Kaikilla voitti niitä liikeradan ongelmia. Yleisin just on tää sisäkierto. On se riippuu, että missä se on tullut vammamekanismi. Joo. Seuraava liike. Mä teen vielä näitä
jotkut saattaa sanoa, että suht paljon, mutta itse tuli totutettua keho kyllä nuorena siihen, että pystyy palautumaan aika usein ja monta kertaa saman setin aikana. Yleensä mä näin pitkiä palautuksia teen, mutta nyt sulla on sen verran iso, että alkaa kamaa tulee koko ajan ja ajatuksia. Voi sitten kysellä mitä meikäkin haluaa ja mitä kukakin keksii. Joo, sitten olisi ihan klassinen lateraali loitonnus. Olette nyt 11 tuohon alkuun. Tää on vähän semmonen liike, että tää voi periaatteessa ei koilla, että sä voit paskaltekniikalla tehdä. Sanotaan, että mä pystyn tekemään vaikka niinku 16 paskaltekniikalla 6 ja 8. Mutta varsinkin nyt tämän kipuprovokaation takia, nyt mä otan ihan 11. Mä kokeilen aina 11, että miltä se tuntuu. Niin kuin ensimmäisen. Nythän nyt on lämmin jo kuitenkin, kun mä teen noita variaatioita tohon rintalihakseenkin. Niin tehdään vähän loitonnusta. Nyt tuntuu ihan hyvä. Pystyy jättämään tonne ylös ihan vähäksi aikaa. Tää istualteen liike on aika hyvä siitä, kun pakko vähän eristää lihaksia. Ei pysty niin epäpuhteita tekemään. Joo, mä tykkään nyt tuon olkapään takia. Se riippuu vähän kuinka usein pääsee jumppaamaan. Nyt tää on eka setti tällä viikolla. Oliko maanantaina? Tää eka setti. Nyt on lauantai. Eka jumppa ihan ainoa varmaan tällä viikolla. Niin tykkää tehdä vähän rintalihasta ja pikkusen olkapäätä. Olkapäätä haluan joka kerta tehdä enemmän tai vähemmän. Toi kans tuntuu hyvältä toi loitonnus. Niin mä teen nää nyt loitonnukset, niin palataan kohta. Jes, olkapääloitonnukset tehty. Nopea pikku vilkaisu, mikä tilanne. Aika ohkasta on. Tämmöset padelistit pikkukätöstä. Bulkki. Toki tulee syötyä aika lailla sitä mitä haluaa. Joskus vähän ollutkin maistuu. Ei toi kreatiinikaan ole semmonen niinku lihasten erittelyyn tai rasvaprosentin pienentämiseen, niin mikä tyypillisin ratkaisu. Joo, teoriassa sama liike kuin tuossa vaakapenkissä rintalihaksia. Mä tykkään näistä vastuskuminauhasetistä sen takia, koska ne on tosi paljon helpommin liikuteltavissa. Ei ehkä ihan yhtä vaarallinen se tilanne, niin sä pystyt tosi paljon varjoimaan sitä missä kulmassa. Sä otat sen lähennyksen tonne, haluat sä tehdä pitoja, otat sä vähän ylemmäs rintalihasta, alemmas, vähän tuonne kylkeen enemmän sisälle, mihin otatko. Ja nää tuntuu ehkä se isometri, niin on niinku paljon helpompi vielä tehdä, eli pitoja sitten. Joo. Otetaan aika lailla samaan kohtaan noin. Yhtä pitkäksi noin puolet ja lasketaan eteenpäin. Ja jostain syystä on tää on niinku täysin kivutonta, että mä pystyn eristämään sen
rintalihakseen. Täydellisesti ei tarvitse sitä olkapää tukea, että se on varmaan se punnerusliike. Kun penkissä voima tulee kuitenkin ylhäältä alas suoraan sinne olkanivelelle, niin mulla joku voimaketju ei siellä toimi oikein. Ja tälläkin vaan monta eri liikettä nyt niinku alhaalta eteen. Eli hyvin tonne alasivu osaa rintalihasta. Niin tää taukojenkin pitäminen tässä välissä on tosi easy. Sitten mä heitän tuon vasemman käden tonne niinku pitoon, eli isometristä. Ja oikealla kädellä eri kulmissa. Noista mä tykkään noista kuminauhoista. Se ei ehkä kasvata kyllä samalla tavalla sit lihasta. Ja mäkin teen vähän tolleen enemmän lihasta ärsyttäen. Saa sitä tukivoimaa eri kulmissa. Jänne joutuu liukumaan, lihas joutuu käskemään eri tavalla. Olkapää eri kulmissa. Ranteesta niinku pitovoimaa, puristusvoimaa. Ja sit ihan semmoista tiettyä kehovoiman käyttöä, että pitää pysyä balanssissa. Sama kuin voima vetää sua taaksepäin. En tiedä vetäisikö näillä kuminauhoilla ainakaan näin paljon tai samaa liikettä mitä käsipainoilla, jos ei olkapäässä olisi mitään ongelmia. Mutta se on myös vähän tää pikku kotisalin ongelma, että ei multa ihan hirveästi ole muita vaihtoehtoja myöskään, ei tänne mahu mitään. Olen miettinyt, jos tonne yläkulmaan heittäisi toisen polku tonne ja toisen tonne vastakkaiseen kulmaan, niin sieltä periaatteessa pystyisi vetää sit kunnon noin taljat, crossitaljat. Että on vähän huono toi noin lyhyt toi vipu tossa noin, niin sit se vähän niinku ottaa kehoa kiinni kun se on se verran pätkää. Tänne on minäkin. Tähän väliin taas lisää triggereitä. Tänne voi kokeilla, jos on jollain biljardipallo tai triggeripallo tai alku ehkä tennispallo tai semmonen nystyräinen hiertopallo, niin, joka on vähän pehmeämpi tai antaa periksi, niin on vähän mukavampi lähteä kokeilemaan. Näitä mä nyt ehkä enemmän suosittelisin niinku treenin tai pelien jälkeen, eikä niinkään ennen tai välissä. Mutta ottaa niin paljon päähän ettei ihan saa kaikkea voimaa, niin ulos mitattua, niin on tullut vähän niinku yhdessä vaiheessa työsin vaan tosiaan vihapäissään semmonen turhautuminen, niin tungin tää kepi tonne niin syvälle ja sit huomasikin, että oho. Esimerkiksi nyt on semmonen kohta, että säteilee koko käteen. Olkapäässä semmoista kunnon semmoista sähköistä heijastelua, säteilyä, tunnetta ja huomaa, että hermot on siellä vähän yliaktiivisena tai mitä sä nyt sit haluatkaan kuvailla. Niin toonusta löytyy. Jaksistossa on toonus liian korkea. Vaivoista voi aina mennä jos ei ole ihan varma, että mitä tekee, kuten minä. Niin voi mennä tonne ammattilaiselle, mutta mä en ole huomannut, että tää on mennyt eteenpäin tää homma ja pystyy pelaamaan tosiaan ihan ok.
ok tällä hetkellä, niin mä oon mennyt vielä täällä omalla taktiikalla. On kivan näköistä. Eli tää vaan samaan käden mä ohjaan sitä, vaihtelen sitä kohtaa ja etin sieltä lihaksen läpi. Lihaskalvojen lihaksen läpi, niin trippaa. Joo, eli tässä lisää rintalijasta. Nyt tuli vähän, siitä tietää kun osuu tonne kunnon tripperiin, niin tulee semmonen pieni tuskahiki. Pieni huimaus. Ja semmonen voi tulla jopa vähän huono olo hetkeksi, mutta sit se helpottaa nopeasti ja tuntuu vähän avautua. Niin kun nää nappaa tänne kyynärparteen kiinni tää kuminauha, niin sen takia ei tule vedetty ihan tonne loppuun asti, kun tää on vaan enemmän tämmönen näin. Sitten alhaalta. Muut tekee sen mikä pystyy, mä teen sen mikä voin ja kyllä mä oon ainakin itse ihan tyytyväinen siihen, mitä tässä pystyy tekemään. Tää nyt ei ole tosiaan prioriteetti vielä ainakaan kokonaan tää jumppailu, niin kunhan pysyy siedettävän näköisenä. Niin kokoisena. Joo. Aika hyvä. Ihan ok pumppi. Ei mikään semmoinen täydellinen, kun tosiaan toi olkapää mielestää se ihan kaiken ulos mittaamiseen, mutta toi 32 oli ihan hyvä per käsi. Niin siikataan sitten enemmän mitä kun olkapää taas seuraava kerran kun jumppaa, niin se on vähän parempi taas. Et sit pystyy pikkusen enemmän taas saamaan ulos mitattua. Tulee aina vähän parempi fiilis silloin. Joka jumpassa on vähän niinku parempi fiilis ja semmonen tietty hyökkäys päällä, ätäkillä mennään. Joo, sitten mitä tässä, tää nyt on vähän seisomista ollut, kun mä nyt oon höpötellyt tänne näin, mutta normaalisti mulla on menossa tässä näin aika monta eri jumppaa, voidaan käydä niitä ehkä jossain vaiheessa läpi. Penkkikuminauhaa. Tässä penkillä on hyvä ottaa erilaisia nyt vähän pakaraa tonne medius, niin puhdas ulkokierto aiheuttaa tosi usein tai tosi yleinen aiheuttaja tonne alaselkä, ristiselkä osastolle kipuja. Täällä helppo ensin. Ekalla kerralla kannattaa laittaa jotain tähän jalkojen väliin. Että sillä sen saa opeteltua, muuten on aika vaikea motorisesti. Tasapainolla sinne väliin ja sitten ei muuta kuin veto vastakkaiseen suuntaan. Ja polvi tosiaan paikallaan, painat polvet tonne lautaan vasten ja ei muuta kuin nilkkaa sitten ulospäin. Näkyykö ihan kunnolla? En mä varmaan pysty tätä juurikaan niinku. Ehkä sitä vähän pysty laskemaan. Tiedä kuinka paljon jengi kiinnostaa. Täällä on ihan hyvä liike. Mä oon ottanut tuon pois, koska mä pystyn sitten kontrolloimaan sitä liikerataa täällä toisella jalalla paljon helpommin. Mä
tykkään näistä pidoista. Toivottavasti jossain vaiheessa tulee taas hyvää keliä, niin voi lähteä korkeaan juoksemaan. Juokseminen on tosi hyvä, varsinkin siis kova juokseminen. Tutkimusten mukaan niin yli 30-vuotiaista, olikohan se vaan niinku 10% yli 30-vuotiaista juoksee enää koskaan niinku ns. täysillä, niin se aiheuttaa myös sitten iskemisiä ongelmia ennen tai myöhemmin. Ei ihan se absoluuttista tietysti sekään, mutta jos keho on tottunut liikkumaan ja liikekertoihin ja lihassolut on niinku nopeita, niin kyllä se alkaa pikkuhiljaa sit syömään. Sama juttu vasemmalle jalalle. Tää pito on aika hyvä. Mä en nyt tässä hymyillä, mutta kyllä tää painetaan ja niin paljon kuin vaan pystyy pakarasta. Se ei tosi paljon pysty, kun se vähän heikot noin sekundääriset voimat. Mutta nää on aika hyviä nää ulkokierto. Sisäkierto on aika hyvä. Puhdas loitonnus. Ottaa tonne. Jos on puolessa 90 astetta ja heität loitonnuksen, niin se saattoi pakaroiden alla oleva loitontaja eli piriformis, ootteko mä kuullut? Moni niin saa aktivoitua siitä. Ja sitten kun heität polvea yli 90 astetta kulmaa, nyt on joku 110 ehkä, niin sitten se tulee enemmän tuolta gluteus minimus medius akselilta. Ja sieltä niin kunnon pitoja vaan, niin ai samperi, tekee höpöttiä tämän jälkeen. Heti onkin semmonen pikkusen vapautuminen, jolloin tekee vielä vähän mitään ojennuksia selkään. Sama juttu toisella jalalla. Ensin voi tehdä tuolla. Pitää ottaa vähän keinoa. Mulla on vasen jalka aika paljon vahvempi. Se on ponnistusjalka. Sitä ei ole leikattu 20 vuotta sitten niin oikeeta ja silloin ei tosiaan osattu ehkä neuvoa nuorelle pojalle eikä varmaan kenellekään muullekaan ei tiedetty niin paljon tuosta hermotuksen kuntoutuksesta, ettei pelkästään staattisia flexio-ekstensio eli koukistusojennusliikkeitä polveen, vaan olisi tehnyt just kaikki nämä kierrot aika hyviä ja isometrinen voima, nopeusvoimaa, kimmosuutta, kaikki tämmöiset, niin pitäisi pystyä käskemään, mutta ne kun on jäänyt puolittaisesti, niin mulla on niinku vasen jalka, vaikka mä oon melkein umpi oikein, niin vasen jalka on huomattavasti nopeampi ja tukevampi. Siihen luotto on niinku paljon isompi siihen. Hyvä, sitten piriformis, pikkusen laitetaan kulmaa lisää tonne jalkaa. Eli mä heitän nyt niinku reittä loitonnukseen sekä sit ulkokiertoa samaan aikaan tonne jalkaan. Sitten TFL, tensorifascia latae. Tekikään se nyt sisäkiertoa ja loitonnusta niin papereiden mukaan, mutta se on vähän sama juttu kuin toi kainalo sahalihas. Niin on vähän kaikissa mukana, osallistuu juoksijan polvi esimerkiksi, niin aiheutuu aika lailla sieltä, eli se on tän koko puolikalvorakenteen jännitteen liikas tuolla lonkassa. Varsinkin futareilla, juoksulajeissa, missä tulee paljon suunnanmuutoksia, jarrutuksia, niin on aika yleisesti aika paljon heikkoutta tai tuonnosta niin havaittavissa siellä. Niin sä voit aiheuttaa selkäkipuja myös aina välillä. Itellä oli just viime viikolla, niin ihmettelin mikä hemmetti siellä on ja kaikki niin pakerit ja lonkakoukista ja kävin silleen muuten läpi. Mut sitten tossa sartorius, treenalilihastus vieressä, niin joko TFL tai sartorius, niin tuolla vähän tosi etureidestä niin lateraalisesti tuolla kylkeen päin, niin aikamoiset aktiiviset triggeri kautta jännitystilat, niin niitä kun availin ja yllättävän nopeasti helpotti sitten. Mutta hyvin
poikkeuksellinen omasta mielestä, mutta on noita tullut vastaan. Joo, mutta saat siellä TFL, eikä Sartoriuksenkin, mä nyt en muista sen niin kaikkia funktioita, mutta TFL, niin, eli funktio on niin sisäkierto. Se tarkoittaa sitä, että mä heitän tämän jumpattavan jalan kokonaan sisäkiertoon. Tärkein on se reisi, ei se niin jalkaterä, ei sillä sinänsä ole mitään väliä. Koko jalka, kunnon sisäkiertoa ja sitten sieltä loitonnukseen. Eli sulla on koko jalkaa sisäkierrossa, noin päin ja sitten sinne kameraan päin tulee voima. Nyt ei oikein meidän pysty tässä näyttämään, mutta pitäisi tuntua tuossa itureiden lonkan niin pikkusen sinne tosi alateraalisesti, eli sinne kylkeen päin. Ja mä tykkään isometrinen, niin on aika hyvä. Väsyy aika nopea ja alkaa pikkuhiljaa jo kramppaa. Usein niin monella saa kramppaa ja jalka on niin aika suorana. Ei tarvitse olla ihan lukossa polvi, mutta koko jalkaa. Eli tärkein on, että sä viet reisiluu sisäkierrossa ja loitonnosta. Voi tottua pakarassikin, se vähän riippuu, että mikä siellä on sen niin ongelman aste. Pakaralihas voi tai sivupakara, niin voi olla aika lailla lokakoukista, TFL:stä, Sartoriuksesta, lähentäjästä. Monta eri vaihtoehtoa takareisikin voi olla. Niin kuin, tavallaan, että se ongelma on siellä, se juuri, eikä niinkään mitä jumpataan. Tai sitten se voi olla siinä pakarissa itsessään, mutta se aiheuttaa sitten lähentäjään, etureiteen, polveen, sääreen, selkää, polvitaipeeseen, mihin tahansa ketjuun niin ongelmia. Toi on aika monimutkainen toi järjestelmä, että mikä kaikki voi aiheuttaa mitäkin, että riippuu ihan yksilöstä. Yleensä se, mitä mä oon tottunut, niin se ketju on heikoin. Jos sulla on vaikka ulkokierteen ketju, esimerkiksi mikä meikäläisen olkapäässä, niin täällä on paljon ollut niin ulkokiertovoimaa ja jeppis kädessä, kyynärpäässä, hauis ihan hyvässä kunnossa, etuolkapää ihan hyvässä kunnossa. Niin sit se ongelma on ollut tuolla ulkokiertäjässä ja sit se on antanut rajoittaa sitä sisäkiertoa, koska se on niin toonuksessa eli jännityksessä. Sitten kun se ei enää pystynyt vastaanottaa sitä hirveän sisäkiertäjän niin voimaa, koska se pitää jarruttaa se liike. Niin sitten se nappas kiinni vähän niin kuin molemmat ulkokiertäjät, eli myös hauiksen, vaikka se nyt olisikin ihan hyvässä kunnossa, niin se nappaa sen kiinni. Ja sitten kun se nappaa kiinni, niin sitä mä meinaan, että ripes. Että voimaa tuotat jännityksessä olevaa lihasta vastaan, niin you're gonna have bad time. Ihan hauskaa tää höpöttely tässä samassa. Vähän erilaista. Ei ehkä ihan samanlainen fokus missään nimessä näissä liikkeissä, mutta toisaalta toi 3-2 kipeä olkapäällä. Veikkaan, nyt olisi mennyt sillä 3-5 eli ihan ok 6-7. Ehkä jo parhaimmillaan jopa sitä 3-7 niin olisi voinut havitella. Miten tuossa menee toi 3-6, joo. 3-6, 3-8. Ehkä ihan 3-8 vielä. 3-6 olisi pystynyt varmasti jo tekemään ihan ok 6. Ilman tätä olkapääongelmaa. Nyt mulla on vaan senkin ollut vähän samanlaista ongelmaa, että siellä on myös syystä tai toisesta, niin vaikka se ei ole pelikäsi, niin siellä on niitä kierto-ongelmia. Et se voi taas kertoa, että sieltä se voisi tulla jostain tuolta selän puolelta. Et mulla on ollut sellaisia tilanteita, missä tää TFL, mitä nyt jumppailen, niin on ollut sen verran kireä, että se on tää on niinku, ei ole absoluuttista tietysti, että se voi mennä mitä ketjua vaan, mutta itse koen, että TFL, eli tää ulkoreiden
jännittäjän lihakset niin nappaa tuolta selkää. Sitten se vähän nappaa lantiota eri suuntiin, niin silloin selkä on sit se, joka selän syvät lihakset tai pitkät lihakset, ne on ne, jotka joutuu kompensoimaan sitä vastaan. Sitten alkaa tulla selkä kipeäksi, mutta sitten jos on hyvät selkälihakset, tai mä tykkään niitä availla niitä selkälihaksia pitää kunnossa, niin sen jälkeen se voi mennä tänne ylemmäs. Lapa-ongelmia, lavan liikerata rajoittuu ja sitten se nappaa tietysti kun harrastaa tuommoista niin väkivaltaurheilua, kuten padel, niin sitten se pikkuhiljaa nappaa sinne olkaniveleen ongelmiin. Ja sitten lopulta se meni siihen tosiaan, alkoi niinku ihan pelkästään jo kättä nostaessa niin kipuloimaan. Niin kaiken näköistä mä jumppailin ja yritin availla trikkereitä ja kaiken näköisiä jännityksiä tuolta selästä ja olkapäästä kaikkea. Niin sitten meni hermo taas ja lähdin kokeilemaan huvikseen, niin istun pallon päälle ja TFL:kin pystyy sinne tennispallon laittaa, se pitää olla vaan tietty kulma. Ja sitten mulla on toi hypervaltipyssy, ei ole maksettu kumppanuus ainakaan vielä. Niin sillä pystyy tietyissä kulmissa, kun heittää vaikka jalkaa sisä-ulkokiertoihin, mutta sitten pitää se rentona niin sohvalla pystyy esimerkiksi hassuttelemaan. Mä näytän sitten joskus, jos kiinnostaa, niin pystyttää suoraan sinne TFL läpi. Niin sieltä avautui sitten yhtäkkiä, niin selästä ensin jännitys laukesi. Ei mikään tietysti semmoinen voimallis, mutta huomasi vaan, että tuli ryhdikkyyttä. Ja seuraavan päivänä niin olkapää taas ihan ok. Niin you tell me, että tulee. Joo. Mä oon aina meikäläisen vahvuuksia kuuluu aina niinku tämmönen jalkanopeus. Nyt mä teen ihan molemmilla jaloilla niin loitonnosta. Vähän tässä koko ajan samalla niin tekee jotain. Ei nyt ihan pelkästään paskan johamisiksi mene. Sitten tässä on ihan hauskoja liikkeitä. Hauskoja liikkeitä, mitä pystyy tosiaan tekemään. Kumenaha, penkin alta. Ja tämä on aika monellekin ohjannut, jos on ollut vaikka polvitaideongelmia, polvikipuongelmia. Yleensä tuossa polven alapuolella, niin patelajänne, noin kaikki quadricepsi etureiden lihakset niin kiinnittyy tuohon sitä sanotaan naulaksi, kondulukseen. Tibiakondulukseen, niin eli säärinappiin, niin se voi tulla kipeäksi yleensä hyppylajeissa tai jossain missä etureidet on kovilla, tai sitten jos on ihan vaan väsynyttä. Juoksijoilla voi ihan hyvin tulla tääkin. Mutta niin sanottu hyppään polviongelmia. Niin tosiaan keskittymishäiriö, sori siitä, että on vaikea seurata, mutta laitetaan tää vastuskuminauha tuolta penkin takaa tänne eteen. Ja niin kuin näette, niin tää penkin alta. Sitten kiristetään. Eli kun on kiristys sinne, voi vielä vähän kiristellä. Sitten ei muuta kuin alat potkimaan sitä vasten. Pahoittelu nyt ei näy ihan kokonaan. Mä nyt tätä saa enempää, niin kuitenkin niin polven ojennusta. Ja sitä kuminauhaa vasten, joka tulee sieltä takaa. Niin kuin huomaatte, niin nyt on niin täys pito, isometrinen. Niin edelleen vaikka on tehnyt tätä puoli vuotta, niin edelleen aika heikko on. Toki on pystynyt niin kiristämään sitä aika paljon kuminauhaa. Ja semmoisella alku 80% voimalla nyt ainakin. Mä nyt yritän vetää sen niin lähelle 90%. Ja lopuksi totta kai vielä 100. Sitten voi vähän potkia sitä vasten ja pitoja. Potkia. Konsentrista. Tää on hyvä homma. Mä en ole ihan varma, että onko tää niinku masokismia, että tykkää siitä kivusta, vai onko tää sitä, että kun lihas on pikkusen kireä tai väsynyt tai jännityksessä, mistä syystä onkaan, niin sit se pääsee vähän, saa kunnon aineenvaihdunta päälle. Vai onko mulla vaan sit joku tämmönen
henkilökohtainen fiksaatio siitä, että kun jalkoja liikuttaa kunnolla niin siitä saa sitten oksitosiin niin jotenkin tosi paljon. Eli hyvä. Sama juttu vasemmalla. Niin kuin en mä tiedä huomaatte sitä, mutta huomaan itse aika voimakkaasti, että mulla on tää vasen jalka, niin menee hitosti pitemmältä. Ja pystyy pitämään pikkusen kauemmin edelleen sama ongelma. Ei sitä tälleen, itse on 35, täällä on 36, niin ei sitä enää ihan samalla tavalla pysty opettelemaan. Et mä pari vuotta sitten vähän niinku aloin leikkimään täällä kuminaavalla. Ja huomasin, että täällä pystyy tekemään aika paljon kaiken näköistä kivaa. Ja tää ei ole millään tavalla kasvattavaa, vaan tää on sitten enemmän nimenomaan aktivoivaa ja vähän liikeratoja. Et se on se pointti, että mulla on hyperfleksi, hyperkoukistus päällä. Ei vähän ylikoukistus, no nyt yli, mutta niin paljon kuin menee. Ja sieltä voimantuotto. Eli tää on niinku injuuri, vammojen ehkäisyä ja sitten totta kai aktivointia. Pystyy tuottaa missä tahansa lihaspituudessa nivelkulmassa niin vauhtia tai voimaa. Mutta tosiaan enemmän nämä on vammojen ehkäisyä. Nyt alkaa aika väsyä. Oi hyvä. Mä vedän näitä yleensä 2. Yksikin on hyvä. Mutta tokalla rundilla saat yleensä vähän enemmän vielä irti se hermotus aktivoituu ja sitten se liikerelästä, niin just se tietty lihaspituus niin aktivoituu kunnolla lihakset sieltä. Ehkä vähän semmonen tietty jäykkyys eli kollageeni, kun jänne on kollageenirakenetta, niin se on aika jähmeetä, kunnes se lämpenee, niin siitä tulee elastisempaa. Ja tähän perustuu siis aina lämmittely, eli ei ole mitään fuulaa, että kannattaa pikkusen lämmitellä ennen ainakin niin huippusuorituksia. Et jos haluat vaikka jaloista kaiken irti niin kyllä se kollageenirakenteen on aika hyvä, siellä olisi semmoista pikkusen elastisempaa eli lämpimämpää. Oi juman kautta. Oi ilo katsoa omaa jalkauksesta tuossa välättää. Muutama vielä. Tässä tulee esimerkiksi itselle niin ihan pikkusen kipuu tonne. Ihan semmonen niinku alle 1/10. Joku 0,3/10. Sinne etureitten kiinnitykseen. Säären kondolukseen. Mikäköhän sen nimi nyt oli. Sitten on niin pitkä aika. Se on joku condylus tibialis. Tuberositas tibiae. No ne, tuberositas siellä. No ne latina. Ei pitkä aika oikeastaan kunnolla käyttänyt latinaa niin hieroissakaan. Niin se nasta taitaa olla se oikein nimi. Samoin kuin täällä kyynärpäässä on nastat. Tännes kyynärpäälle ja näin. Niille voi tehdä omia videoita, jos jengi haluaa. Ja voi lähteä kysymyksiin tosiaan, että mitä. Jos on jotain ongelmia tai jos haluaa jonkun liikkeen, edistää jotain, testailla itse jotain, mitä onkaan, niin voi kysellä, että itsellä on urheiluhieronta ja 4 vuotta osteopatiaa lukenut, en ole valmistunut kun en kokenut, että sitä nimikettä nyt ainakaan vielä tässä vaiheessa tarpeen, kun en tee primäärityökseni näitä hommia. Eikä tällä hetkellä oikeastaan sekundäärisestikään. Että vähän niin kuin sanoisin, että nuo koulut on ollut sinänsä, se on ollut kallis opetus siitä, että pystyy pitää itsensä kunnossa tai ainakin tietää, että mitä pitää tehdä milloinkin ja ymmärtää sitä niin omaa sekä kaverin kehoa kivasti.
Sitten heitetääs sisäkiertoa sama. Eli nyt mulla on veto tulee tuolta tavallaan sieltä kameran puolelta, jos mä nyt käännän näin, niin se aikalaiset kameran puolelta. Nilkassa kuminauha, eli veto tulee vastakkaisesta suunnasta. Ja sisäkiertoa, eli vähän etureisi. TFL tulee sitten, jos on polvikulma vähän isompi. Mutta enimmäkseen tulee tonne nivusten lihaksiin. Nyt en meinaa puoleksikaan muistaa, että mikä kaveri se on. Sekin on joku nelipäinen lähennystä ja sisäkiertoa tekevä lihas. Tää on esimerkiksi itellä kans aika heikko, jostain syystä kaikki aika heikkoa. Mutta kyllä se siitä. Vielä yksi. Eikä näillä määrillä nyt on niin, mä teen ite vaan väsymykseen saakka. Väsymykseen saakka ja katsoo sitten mitä tulee. Tässä voi samalla ottaa toisen jalan loitonnuksen, jos haluaa. Tai mä tykkään näitä kiertoja tehdä mahdollisimman paljon, niin pakotetaan keho toimii. Keho oppii sen, mitä sille käsketään tarpeeksi usein. Et jos sille opetetaan olla paikallaan, niin sit se oppii olla paikallaan ja taloudellisesti. Mutta sit jos sä 2 päivää oot sohvalla, makat paikalles ja sit meet yhtäkkiä riuhtomaan, on se sit juoksemista, fudista, tennestä sählyy. Niin sit se vammariski kasvaa ja varsinkin se keho ei tiedä niin mihin adaptoitua. Niin tiukin varmaan on se, että jos sä vedät ittees ihan naattiin ja lihakset väsyneeksi ja sit meet vaan niinku paikalles, vaikka joku maratoneri, niin ei ne pysähdy siihen niinku sohvalle sen jälkeen heti, vaan ne menee ehkä passiivisia, ehkä dynaamisia venytyksiä, kylmä allas, kautta avanto, sauna. Itse tykkää suihkus vetää niin kylmällä kuin pystyy, niin joku puomiin saa, riippuen vähän mitä on tehnyt. Ja sitten siihen kuuma perään, eli kuuma hoidolla. Aivan loistavaa kamaa tonne syvempiin lihaksiin. Niitä on vaikeampi millään venytyksellä tai dynaamisellakaan, niin saada ihan kokonaan auki. Ja niin jos jätät nää väliin nää aineenvaihdunta voimistajat ja menet siihen sohvalle sikiöasentoon makaan, niin seuraavan päivän voi olla aika jähmeitä. Nyt on hyvä vähän lihaskalvoja säältäällä auki niin tuli seuraava kiputila vastaan, eli tonne vastuslateraalis etureiden, vähän niin kuin sivuetureiden lihas. Niin siellä on kunnon tämmönen kipupiste. Solmu, niin kuin sanotaan hienolla kielellä. Heijastelee tonne, mistä nyt sanois, lähelle kierkkaa tonne polven sisäalareunaan. Siellä on lähentäjät kiinnittyy sinne ja sitten toi triggeri tuppaa sinne päin antamaan heijastetta. Wow, hyvä. Ja pari liikettä. Useimmalta vielä
tasapainolauta, se on aika kiva. Jalka siihen, toinen jalka, eli vähän bulgarialaisia kyykkyjä varjoituna täällä tasapainolaudalla. Voin päättää itse, että onko sulla paino takajalalla. Nyt vasen jalka. Teet sä sinne, vai mä tykkään itse, että mulla on paino tuolla oikealla jalalla, etujalalla. Se pakottaa niveliä, nilkkaa, polvea, lihaksistoa eri pituuksissa niin toimimaan. Eli mä tykkään tehdä vähän niin kuin kaikkea. En tiedä voiko suositella. Silleen me vähän nuorena poikina tehtiin. Mutta tää on ehkä yksittäisistä liikkeistä siistein. Mä laitan. Pitäisikö mun laittaa toi kuvaus. Mä laitan ton. Katsotaan mitä se tulee. Tulee. Ei se oikein. Joo. Aika aika pimeäks vetää. No mitäs nyt? Se on toi. Valoisuus aika huono. No, ei se mitään. Vähän valottua. Joo. No mut, kuitenkin. Ehkä se on helppoa, kun mä näytän tää. Eli tää on kuminauha, lenkkikuminauha. Niin näihin sidot sen näihin käsipainoihin. Kylläpä näyttää pahalta. Tukka on kyllä. Mä tykkään tästä pitkästä tukasta. Niin siitä tulee tämmönen lenkki. Ihan yksinkertainen solmu vaan. Lenkki tulee tuohon. Tuon mä suojautan jalasta läpi. Tästä tänne. Eikä tää on. Olisiko tää vähän parempi? Nyt näkyy. Joo. Suojatetaan toivan jalasta läpi. Mennään maata. Ja ei muuta kuin korpperit kattoo, saatana. Eli kuten arvata saattaa, niin tuo kiekoreisikin on tässä vähän mukana enemmän tai vähemmän, mutta se on hyvin väsytetty. Ja sitten aktivaatiokyvystä riippuen niin lonkakolkista. Psoas major iliacus. Iliopsoas. Eli isometrisiä vetoja alhaalta päin murtavaa liikettä ylöspäin. Ja tää on sit semmonen sanotaan sielulihas, jos ei tää toimi kunnolla. NS toimi, eli on vaikka lyhentynyt tai iskeminen, eli aineenvaihdunta huonontunut, niin aiheuttaa yleensä selkää, keskiselkää, niin asioilla on paljon ongelmia. Luullaan usein sit isias ongelmissa, mutta ne ei saa tehdä. Ja eri kulmia tällaisella TF:llä, oi jumalauda. Tää vetää aika matalat. Ja nyt on ihan 100 pinnasella. Voimalla mä tykkään tää tehdä. Alkuun suosittelen sitä 78 pinnasta ja pikkuhiljaa nostaa sitä. Sitten voi potkia sitä vasten. Tää on ihan ai jumalauta toi hyvä. Pidä. Kun se alkaa aika hyvin väsymään. Tästä tulee usein semmonen aika hermeettinen valhalla kutsuma. Hyvin lähellä semmoista orkastista fiilistä. Sen jälkeen kun on tehnyt itse tekeminen. Ei oo
sit toinen jalka. Vähän potkui loitonnusta jännityksessä. Voi vähän vaihtaa polvikulmaa tai reidekiertokulmaa. Tärkeää, että jännitys pysyy koko ajan. Mä tykkään itse taas isometrisiä. Ei jaas. Aivan loistava kama. Helpompaa kuin se musiikki, niin ei pohdi sitä niin paljon. Ai jumala. Nonni. Näitä voisi tehdä toisenkin, mutta mä en aina jaksaa. Aivan mielettömän hyvä. Sitten olisi illan viimeinen. Mulla jäi muuten yksi olkapääliike tekemättä, kun tässä näin ekaa kertaa teille höpöttelee. No tehdään se nyt. Ei se nyt ole niistä. Jotkut ehkä sanois, että on, mutta mä en sano. Yleensä tässä menee myös melkein puolesta enemmän aikaa, riippuen, että miten tuo eläin tuolla. Nyt ei ole eläin täällä, niin siihen ei mene lopussa, joskus se vähän vaativa, mutta yleensä tää menee johonkin 50 kun tekee aina, lopettaa se paskan jaumisen ja tekee aina vaikka olkapää, sit noita reisiä, olkapäät reisiä. Mun pitäis muuten, tässä menee pitkään. Nyt on mennyt tunti 20. Plus sitten säännöt. Joo. Ja sitten kaljaloista tehdään. Eli sopivan pituiselle toi kuminauha toisesta kiinni, ettei lähde mukana. Ja miskä tätä nyt sanois loitonnuksen ulkokierro. Vähän tämmönen sekamelska. Mut olkapäähän tarkoitus saada liikettä. Ja täältä on sitten niinku perhana mukava. Voi ottaa vielä jalan tonne, niin saatu toisen käden avuksi. Täältä on aika kiva tehdä sit jarruttavaa eli eksentristä. Eli ensin konsentrinen, ylös, avustettu ja sitten eksentrisen alas. Eli niin sanottua failurea, kun kaikki puhuu sitä. Eli jaksamattomuuteen asti. Joku voi sanoa mulle paremman suomennoksen sitten failuresta, eli epäonnistumiseen, mutta tarkoittaa sitä, että toistot jää siihen. Tää tuntuu mahdottoman hyvältä tuo olkapäässä. Eli just oikealla. Eli vähän sattuu, mutta se sattuu lihakseen eikä nivelee yhtään tai sen kapseliin. Ne kivut on hyvin erilaisia. Tää on enemmän semmonen väsyttävä, vähän ehkä pieni semmonen painekipu. Ja sä tunnet sen, että onko se lihaksessa vai onko se niin passiivisessa rakenteessa. Toki kapseli on siinä että onko se passiivinen. Mutta sä tunnet, että se on niinku semmonen enemmän pieni paine ennemmin kuin semmonen säteilevä tai irritating, semmonen ärsyttävä suomenkielistä kiuhkuva on niin paskaa. Mut se ei oo semmoista piikkikipua siellä. Tossa. Ai vittu kurva. Wow. Mä tuon sieltä toisen käden aika lailla avustan sen, että mitä et mä enemmän haen isometristä pitoa vähän tonne ja sit se eksentrinen jarruttava
Joo. Aika hyvä. Nyt mä en jaksa tehdä toista tosta, mä oon tehnyt sen verran paljon. Tänään mä teen tosiaan tälleen sekoittelen kaikki, jos mulla vaikka tiedän, että seuraavan päivänä, riippuen vähän kiputilasta tai miten hyvin palautuu, mutta seuraavan päivän tai sitten yli huomenna pystyy tekemään toisen setin, niin sit mä erittelen nää siihen, että mä teen samaa syssyä olkapääojentajat, toki näitä jalkoja, niin ei mulla ole mitään silleen suunnitelmaa, olkapääojentajat ja sitten rintalihashauis. Ja siihen niinku sit varioidaan vaan niinku, tehdään mitä mä niinku haluu, mitä muistaa, mitä jaksaa, kun rupeaa aikaa. Mut nyt tän opetusvideon, niin mä tein vähän tälleen sekasin kaikki, et otatte sitten kiinni mistä otatte. Mut joo, nyt ois niinku olkapääojentaja, niin tehdään vähän vaikka täällä onkin sitten. Täällä onkin male function. Nää on kestänyt aika hyvin vuosia nää. Aina välillä yksittäisiä sitten mennä hajalle, mutta mä aikoinaan meni yksi poikki aika helpostikin näitä kumppaneita, niin mä sain toisen pussin. Eli nyt koukku hajosi. Pitäisi olla lukitus siinä. Joo. Mutta mulla on toinen pussi näitä. Tässä on toinen vihreä ja se on ei. Onneksi näitä on vielä. Tää voi vähän säädellä sitten kanssa. Nää on eri väriset, niin nää on vähän eri tiukkuisia. Joo, mä oon laittanut tuon väärin tuohon koukkuun. Se on toisen sisällä, niin se ei oo kestänyt sitä painetta. Tässä on vähän eri kokoiset koukut. Tuo menee sitten johonkin muualle kohdalla. Okei, no niin. Se oli hyvä. No tässä voi nyt lämmittelynä ne. Eli toisella kädellä isometrisiä pitoja ja toisella konsentrisia. Niin kun sekoittaa näitä lihassoluja sarkomeria ärsytystä, niin lämpenee aika nopeasti toi. Lämpenee aika nopsasti siitä. Mä mietin tässä, että ensin mä näen uusiksi nämä videot silleen, että tässä on vähän joku järkki. Mutta mä saatan vaan laittaa tää tubeen tällaisena ja katsotaan mitä tapahtuu. Joo, sit tois ojentajaa. Mä rakastan tää kehäojentajaa näillä. Ei tiedä mikä homma, mutta tää kumina antaa jotenkin tätä valtaa kontrolloida täysin, että mitä haluaa tehdä. Eli taas isometrisiä pitoja. Nyt jo väsy. Oiret. Se on hyvä väsytys. Ei voi mitään. Ottakaa
Vähän valkoiselta toi ihan, mutta kyllä se tosta. Onneksi kohta tulee kevät ja kesä, niin saa pienen rusketuksen päälle. Tosiaan toi olkapäämeininki on kyllä vituttava. Ihan suoraan sanottuna ne ei paljon. Mut silloin on saanut myös semmoista hyvää vihaa siihen tekemiseen. Oikeesti joutunut niinku myös keksiä erilaisia liikkeitä. Yksi liike, mitä mä itse asiassa tossa muistanut näyttää. En osaa sanoa yhtään, että mikä näistä on nyt. Mä teen niin paljon juttuja, ettei tiedä mikä näistä on nyt enemmän auttanut tai mikä on jopa vetänyt takapakkiin. Enimmäkseen se on varmaan padeli pelaaminen. Mutta hipotiloit tosiaan tuo olkapäässä ollut. Niin jotkut aina, tää vähän riippuu, että jotkut sanoo, että siellä ei aktivoidu tarpeeksi nopeasti nuo lihakset niin kuin siihen liikennopeuteen. Jotkut sanoo, että se on vastalihas, että kun tulee hirveä kokoinen sisäkierre, niin ulkokierto ei pysy mukana. Mut jotkut sanoo, että olkapää niin on jotain paskana. Labrumista puhutaan, nievenkapselista, bursiitista, ahtaamasta, hermo-ongelmasta, lihasten hermokanavasta, ahtaama, aktivoitu triggeriketjuja, niin kuin ketjuuntuneita triggereitä, kipupisteitä, solmuja. Tai sitten on ihan vain jotain, että kyynärpäät edessä linja, huono ryhti, selkäongelmat, iso selkälihas. Siellä on niin paljon eri vaihtoehtoja. Mutta se mitä voi tehdä, niin tosiaan puhuin siitä, että jos sä löydät jo kiputilan, esimerkiksi mulla aikaisemmin tää ihan hyperlähennys, sisäkierto, niin se aiheutti kipua. Niin se millä mä nappasin sitä tai kuntoutin sitä sitten, niin on päästään irti tosta käsipainosta. Ja heittää sen, nappaa sen kiinni sinne lähennykseen, tuottaa voiman lähennykseen, mutta sitten se joudut jarruttaa sen voiman. Jos ymmärrätte mitä tää on. Tää on 3 kilometriä, eikö se ole? Joo. Tai 2,5, koska Dante on syönyt sitä. No tästä jos on toi toinen. Hyvä. Tää on 3. Niin tää pakottaa nyt aika hyvin jarruttavat lihakset aktivoitumaan. Ja nyt ei enää saatu toi ihan pieni nyt enää tulee. Et se on niinku ainakin silleen mennyt eteenpäin. Mutta voitte sitten ihan ite päättää mistä nappaa kiinni, mikä ongelma on, mitä haluatte kuntouttaa. Voimaa, ylläpitoa. No sanoisin, että tää mun juppa, niin se on enimmäkseen ehkä semmoista ylläpitoa. Ja katsottu se kuntoutus edellä, mutta sitten myös semmonen vähintään puolimotivoiva eteenpäin johdatteleva, niin miksikä sitä sanois, matka kohti pikkuhiljaa isompia painoja, mutta ei mitenkään niinku passiivisesti, epäterveellisesti. Enkä nyt sano välttämättä, että myöskään niin puhtaimmilla mahdollisimmilla liikkeellä, niin mä en oikein, en mä tiedä usko semmoseen, mutta hermot ja nivelet on ja lihakset pystyy tekemään niin monessa eri kulmassa, tuottaa voimaa ja vauhtia ja tukea ja kaikkea. Niin mieluummin tekee vähän epäpuhtaasti. Siihen on. Ollaan pitkälle päästy sillä tematiikalla. No tässä oli aikaisemmin. Tässä on vähän samasta punnerusasentoa. Tääkin sattuu ihan tää diipi niin ojentajille. Tääkään ei enää ihan hirveästi. Pikkusen ihan pieni olkapäässä on. Kun on väsynyt.
mä tykkään aika tämmöstä toiminnallisuudesta. Sinänsä kiinnostaa toiminnallisuutta ja siihen pöydetään paskaksi. Mutta ei jää ihan hirveän paljon lihaksille aikaa niin palautuu. Niin se myös pakottaa ne loppupeleissä palautumaan nopeammin. Toki mulla on se pohjaa semmonen, että on harrastanut niin paljon liikuntaa, että lajista seuraavaa hyppimistä. Juoksusta, futikseen ja pyöräilyyn, uimiseen, tennikseen, niin keho on lapsena tottunut tekemään koko ajan joka päivä monta eri asiaa. Joo. Nyt voisi tehdä vähän Tää on ehkä vähän tämmönen konfliktiin jakava mielipide tähän liikkeeseen, että saako sinne vähän niinku taipaoilta ja aktivaatiota, mutta mä oon tehnyt tätä aina ja tuntuu, että se ainakin saa pumpin sinne myös siihen takaojentajaan, eli puhutaan tästä V tai U, mikä nyt sitten onkaan, mikä tulee ihan tuolta taajamasta, niin saa sinne jotain pientä painetta. Mä nyt ainakin teen sitä. Tässä sama juttu, että vois ottaa vähän isommat, mutta mä tykkään tehdä tätä isometrisen pidon kautta. Pieni pito tuolla ylhäällä ja sit lasketaan se. Hyvä. Sit voi tehdä konsentrisen. Valitettavasti tähän ei oikein jarruttavaa nyt saa. Varmaan joudutaan sit leikkaamaan aika pitkästi, nyt on 1,5 tuntia jo paskaa. Niin joutuu varmaan leikkaamaan tää aika pahasti. Pahoittelut siitä, että nämä jutut hyppii, mutta jos olet jaksanut tähän asti katsoa, niin tai tulee joku juttu jossain pätkässä sitten, mikä kiinnostaa enemmän, niin pistä kyselyyn. Katsotaan sitten sitä aihetta enemmän. Niin paljon. Tää on niin monimutkainen kokonaisuus. Tiedän myös aika paljon sellaista, mitä en tiedä. Mikä on yksi syy, että miksi mä en tee ammatikseni mitään tää oikeastaan. Välillä tulee jotain tuttuja, niin vinkkejä annettuja, käsiteltyä. Mutta on niin paljon mitä ei tiedä. Ja jos sä saat jonkun vaivan, esimerkiksi sitä olkapää, niin sä saat sen kuntoutumaan, sä saat sen kuntoon, niin mä en tiedä mikä siellä lopulta on ollut se ongelma ja mikä siihen ongelmaan on lopulta ollut se just mua auttava syy. Mikä liike, lepo, jotain jättänyt tekemättä, jotain tehnyt eri lailla, onks mun olkapäät vaikka tämmöisiä liikkeellä, niin onko se niinku edempänä, onko mun selkäranka mobiilimpi, kun sen kyfoosin takia niin tulee joku jäykkä selkä, joka työntää tästä olkapäät taakse ja selkärankaa ja olkapäät eteen ja selkärankaa taakse. Onko mun lihaksista paremmassa kunnossa? Onko mulla jossain lihaksissa voimaa varmaan, onko se joku lihasosa aktivoitu tehokkaammin, se on vahvempi, jopa toimii. En tiedä. Jees. Joo, vielä. Ikätojenteet. Mä teen hauiksista sitten oman pätkän. En oo tottunut vetää kaikki liikkeitä samana päivänä samassa setissä, niin alkaa olla aika väsynyt jo.
panen vielä yhden ojentajan ja sitten mulla olisi vielä takareita. Tosiaan näin pitkään muutenkaan ikinä tee nää on yleensä tunnisettejä, mutta kun tässä on jääty jumiin ties mihin asioihin, niin tää on vähän kuin valmentaminen. Höpöttelee jostain ja sitten kun tulee yksikin kiinnostava asia, niin sit siitä yrittää niinku saada kaiken ulos monesta eri perspektiivistä. Täytyy olla ehdollinen kaikille muuttujille, niin se on sitten aikamoista höpöttelyä. Mutta se on aika suurin osa on tykännyt siitä, että miten ihmiset haluaa tietää ja sitten sä opit valmentaa itse. Se on niinku se meikäläisen vähän sama juttu, että jos mä tulen vinkkejä näihin liittyen näihin juhliin tai kuntoutukseen tai mihin onkaan, niin se on niinku sit sitä varten, että sä osaisit tehdä se itsellesi ja olla se oma valmentajasi. Se on niinku, mihin mä pyrin, että sun ei tarvitsisi tulla enää treeneihin tai katsomaan näitä videoita, kun sä osaat itse. Joo, eli mä voisin vielä tehdä se. Saanko se pienit? Tässäkin on vaan nyt sitten osa näistä NS-liisokeliikkeistä mukana, että yläselkää tuli tehty jo aina kumoamista. Yhtä liikettä, mutta siitä voisi tehdä vielä muutamaankin. Välillä teen noita epäkkäitä eli hartialihaksia. Ulkokiertoa voi tehdä. Niitä mä teen aikaisemmin siihen kuntoutukseen, mutta nyt se on ollut enemmän kapseliin liittyvää. Sitten jotain punneruksia on pystynyt tekemään. Ojentajia esimerkiksi isoita punneruksia. Niitä jaksa. Mutta nämä viimeiset riittää näin. Hyvä viikki on vielä. Kun huomaatte, niin kamaa tulee edelleen. Hyvä viikki tonne Kainala seudulle. Penkistä kiinni vai jostain sohvaltakin voit mennä ja vetää tonne Kainalaan. Ne veto pitäisi tuntua siellä lavan sivuun yläreunassa aika lailla kyljessä. Voi tuntua toki rintalihaksissakin, mutta tarkoitus on sinne yläselkä lihaksistoa alaviivoin vähän semmoista kytkytellä tai niinku kunnon veto tulisi sinne. Vähän sama kuin roikkuu minä, jos ei ole mitään tankoa himassa tai mitään, niin tää menee ihan hyvin sinne. Joo, sitten on nää takareisi. Mä tuon tähän vielä hymyilemään teidän kanssa. Tehdään yhdessä tätä. Aallolle terkkuja. Eli penkki on tossa. Matti alla. Ja varmaan helpoin. Jalat penkille ja persittä ylös. Takareiden ja perseillä sitten pitoja eri kulmissa. Voi tehdä vähän. Tätäkin voi tehdä vielä toisella tavalla. Viimeksi tein tuolla, itse asiassa tuolla samalla liikkeellä, missä oli se kuminauha, niin mä heitin se takareiteen ja vattautaan tuossa penkillä. Ihan tavallaan perus takareisi liike, mutta tuolla kuminauhalla niin se saa aika kivasti kiusattua.
Tää on meikäläisen ylivoimaisesti heikoin liike ja lihaksisto. Antaa myös selkään jonkin verran ongelmia välillä, mutta ne lähtee kivasti juppaamalla. Joo, siinä olisi kuule. Voidaan katsoa yksittäisiä liikkeitä sitten vielä lisää, tai jos jotain kysymyksiä tulee, niin voi ottaa kontaktia. Mennään tällä ja tämä lauantai. Nautitaan toisistamme taas myöhemmin lisää. Moikku!